Tässä pääpalkinto! Olikos tuo yhtään joulumieltä? Minä tiedän, mikä auttaa. Joulutoiveiden kuuleminen. Hieno ajatus! Kävin nähkääs tänään kaupungilla kyselemässä, mitä kukakin toivoo. Aha, mitä sinä toivot? Helppo juttu. Pari hammasta. Mullahan on jo. Lampun. Tahdon sen lampun. Ai että mitä jouluksi? Miten ois? Kerro sängyt! Ei enää narruja minulle. Toukki, matoi ja koppiksi. Ja ilman raikastin. Äänesi kelpaisi kyllä. Kunhan en ois vanha tyhmä laama enää. Mitäkö minä toivoisin? Toivon, että jokainen löytää sisäisen kauneutensa. Kuule, minä toivon vain sinut. Oi, Mikki, miten ihanaa. No, mitä jos jatkamme juhlaa professori Taavi Ankan ja joulupukkitietouden parissa? Tänään professori selittää, kuinka pukki lentää maailman ympäri yhdessä pikkiriikkisessä yössä. Jos minä saisin aina maitoa ja piparin, hoitelisin lentelyn itse. Taavi, oletko taas käynyt piparipurkilla? Ei nyt, mamma. Minulla on täällä esitelmä kesken. Hoho, missäs minä olinkaan? Ai niin, joulupukki vaihtaa paikkaa niin nopeasti, koska hän ajaa tätä turboahdettua rekeä vakiona lahjalaukut. Tämä kiesi kulkee niin lujaa, että pukki ehtii moneen paikkaan yhtä aikaa. Terve! Katso, mitä minulle toin! Pipareita! Taavi! Nastalautaan! Hei, myönnä jo! Joulupukista puhumisen täytyy tuoda joulumieltä. Niinhän, Aku? Mikään ei taida auttaa. Jopa rakas hauvani Pluto tahtoo auttaa. No mitä jos esitetään tarina Plutosta? Se, missä haemme Pluton kanssa joulukuusen yhdessä. No. Okei, Pluto, haetaanpas kuusi.